Tuskaiset tunnit tuulentuvassa, kuin levottomat sudet yössä. Viiltää sanat rakkaudettomassa, onnellinenko tyhjässä työssä. Ei aamu armahda uupunutta, valo ei pääse pimeyteen syvimpään. Sielu jossain, jotain kaipaamatta, eksyykö loput kuolleeseen metsään? Milloin meni parasta ennen? Oliko ennen kaikki paremmin? Tullessa häivähdys vihreä mennen. Unessa valveilla, unetonna kävelin. Voi elämä parka sinua. Olen kohdellut huonosti. Silti yhä vain kannat minua. Ehkä hiukan jo toispuoleisesti. Kuitenkin elämä vie meitä. Päin helvettiä, joskus enkeleitä. Turha on vaivata päätään. Miksi mitäkin, kutakin, jotakin. Jokainen syyttömästi eletään. Kuka kuljettaa ketäkin.